EYL:n ensimmäisen vuosikurssin opiskelijoilta kysyttiin, mitä ajatuksia Suomesta ja sen itsenäisyydestä nousee. Meillä on tässä joitakin poimintoja ykkösten vastauksista. Katsotaan, mitä he sanovat. Mitä suomalaisuus merkitsee? EYL:n ykkösille suomalaisuus merkitsee vapautta, isänmaallisuutta ja turvaa, perhettä, perinteitä ja kotoisuutta, harvinaisen ja kiehtovan kulttuurin osana olemista, omaa identiteettiä, sisukkuutta, multikulttuurista ja omaa kansaa, sekä rehellisyyttä ja pitkäjänteisyyttä. Kuka oli historian merkittävin suomalainen? Mannerheimin ja Mikael Agricola saivat muutaman äänen. Agricolan lisäksi kielen ja kirjallisuuden nimissä mainittiin myös Aleksis Kivi ja musiikin vaikuttajana Jean Sibelius. Minna Kantz sai maininnan naisten koulutuksen ajamisesta. Talvisodassa ansioitunut Simo Häyhä ansaitsi myös maininnan. Tuoreimman merkittävän suomalaisen tittelin saivat Ville Peltonen ja koko MM95 jääkiekkojoukkue Suomen maailmankartalle nostamisesta. Entä kuka on nyt merkittävin suomalainen? Sauli Niinistö sai arvattavasti jokuisen maininnan, mutta vielä useamman sai pääministeri Sanna Marin. Mikä on mielipaikkasi Suomessa ja miksi? Lappi sai useammankin maininnan. Sen lisäksi mainittiin Padasjoki, Kalajoki, Itä-Suomi, Kansallismuseo, kesämökki Saimaan kupeessa ja mikä tärkein, koti. Mikä on hienoin suomalainen teos, kuten romaani, taulu tai kappale? Veteraanien iltahuuto, Väinö Linnan Täällä pohjantähden alla, trilogio, Levan polkka, koska se on yksi maailmanlaajuisesti tunnetuimmista suomalaisista teoksista. Eniten mainintoja sai kuitenkin kaikille tuttu Jean Sibeliuksen Finlandia. Millaisena näet Suomen vuonna 2030? Minkä asian tai asioiden toivoisit kehittyneen siihen mennessä? Useampi ykkönen toivoisi positiivista kehitystä ilmastonmuutoksen ja Suomen hiilidioksidipäästöihin. He odottavat lisää tasa-arvoa sekä rasismin häviämistä, lisää teknologian kehittymistä. Suomi on silloin puhtaampi, rikkaampi ja kauniimpi. Länsimetro saisi jo silloin valmistua. Vuonna 2030 Suomi on esimerkillinen, tasa-arvoinen ja turvallinen maa. EYL:n ensimmäisen vuosikurssin opiskelijoilta pyydettiin vielä tiivistämään suomalaisuus yhteen virkkeeseen. Saimme seuraavanlaisia tiivistyksiä. Suomalainen pitää hiljaisuudesta. Suomessa on maailman paras koulutus. Sole poka mikään. Suomalainen pitää huolta omista asioistaan. Olemme rehellisiä ja hiljaisia sonneja. Suomalaisuus on rehellisesti aitoa olemista. Toivotamme hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Ja onnea tuoreille ylioppilaille. Arvoisat kutsuvieraat, oppilaat ja opiskelijat sekä henkilökunta. Suomen täyttäessä 103 vuotta vietämme itsenäisyyspäivää hyvin poikkeuksellisessa merkeissä. Tällä hetkellä käymme taistelua näkymätöntä vihollista vastaan ja elämme uudenlaisen kriisin keskellä. Ensimmäistä kertaa 65 vuoteen olemme joutuneet kokemaan elämistä poikkeusoloissa. Muutama vuosi sitten kukaan ei olisi uskonut, että vuonna 2020 valmiuslaki astuu voimaan ja Uusimaa eristetään muusta Suomesta virustartuntojen ja niiden ehkäisemisen vuoksi. Kuluneen vuoden aikana jokainen on joutunut sopeuttamaan omaa elämäänsä ja tekemään kipeältäkin tuntuvia päätöksiä ja uhrauksia yhteisen hyvän eteen. Itse viruksen aiheuttaman taudin lisäksi moni on saattanut joutua kokemaan työttömyyden tai oman talouden romahtamisen tuomaa epävarmuutta sekä musertavalta tuntuvaa yksinäisyyttä eristyksen johdosta. Poikkeukselliset ajat herättävät meidät kerta toisensa jälkeen siihen, että vielä nykyisinkin yhteiskuntamme voi kohdata erilaisia turvallisuusuhkia, jotka vaikuttavat meidän kaikkien elämään hyvinkin konkreettisella tavalla. Uudet turvallisuusuhat eivät kuitenkaan syrjäytä vanhoja uhkia tai tee niistä entistä vaarattomampia. Päinvastoin, tulevaisuudessakin meidän tulee varautua laajasti erilaisiin uhkiin ja niiden realisoitumiseen myös yhdenaikaisesti.
Suomi on kokenut 103 vuotensa aikana monia kriisejä sekä levottomia ja epävarmoja aikoja. Olemme olleet sodassa, kokeneet puutetta, lamaa sekä työttömyyttä. Kansainvälinen asemamme on ollut puristuksissa idän ja lännen välissä vuosisatoja. Kaiken tämän keskellä suomalaiset ovat kuitenkin rakentaneet yhden maailman tasa-arvoisimmista ja toimivimmista yhteiskunnista. Tuo yhteiskunta vaatii kuitenkin puolustajansa. Viime aikoina yleinen keskusteluilmapiiri on kiristynyt, minkä takia ääripäiden edustajat ovat saaneet julkisessa keskustelussa entistä enemmän jalansijaa, niin kansainvälisesti kuin kansallisestikin. Meidän tulee tehdä töitä sen eteen, että me turhaan väärin ymmärrä toisiamme ja että kykenisimme repivän keskustelun sijasta yhteistyössä rakentamaan yhteiskuntaa. Omasta historiastamme sekä länsimaiden nykyisyydestä löytyy varoittavia esimerkkejä tällaisesta kehityksestä. On hyvä muistaa, että sisäisesti riitainen yhteiskunta tarjoaa ulkovalloille helppoja vaikuttamisen kohteita ja mahdollisuuksia. Itsenäisyyspäivänä on hyvä pysähtyä miettimään, mitä itsenäisyys kullekin merkitsee. Saamme elää vapaassa maassa, jossa voimme itse päättää asioista. Meillä on oma kieli, kulttuuri sekä historia, kansallinen identiteetti. Moni voi pitää maanpuolustusta sotahulluutena, mutta uskon ammattisodelleiden olevan viimeisiä henkilöitä, jotka sotaa haluavat. He ymmärtävät sodan tulohovoimaa. Upseerin ammattiin ryhtyessäni olen joutunut kohtaamaan myös ajatukset sodan synkästä puolesta ja pohtimaan, mitä itse olen valmis tekemään kotini ja synnyinmaani edessä. Sanotaan, että sotilasjohtajan vastuu makaa sankarihautausmaa. Oman terveyden ja hengen vaarantumisen lisäksi ammattisotilaana on vastuussa myös joukkoinsa jäsenistä. Näitä ajatuksia kohdatessani sisälläni nousee suuri kunnioitus heitä kohtaan, jotka ovat puolustaneet maamme itsenäisyyttä, ja joista osa jopa menehtyi tai menetti terveytensä puolustaessaan meidän vapautta. Heitä, jotka sodan kauhut ovat kokeneet, on keskuudessamme vuosivuodelta vähemmän. Arvoisat kuulijat, kehotan teitä vaalimaan veteraanien perintöä kunnioituksella. Heidän tekonsa ja uhrauksensa on syytä muistaa, jotta sodan kauheuksilta voitaisiin välttyä myös jatkossa. Sotaveteraanien lisäksi tahdon muistuttaa teitä niistä monista suomalaisista, jotka tälläkin hetkellä ympäri maailmaa kriisinhallintaoperaatioissa ovat rakentamassa ja turvaamassa tulevaisuutta myös heille, jotka eivät ole kaltaisestamme yhteiskunnasta päässeet nauttimaan. Me olemme voineet nauttia pitkään vuosikymmenten rauhasta. Kaikkialla tämä ei ole todellisuutta. Sota on arkipäivää myös Euroopassa. Paras keino vaalia itsenäisyyttämme on huolehtia uskottavasta puolustuskyvystä ja halusta puolustaa omaa maata. Taito, tahto ja tarvittavat välineet takaavat uskottavan puolustuskyvyn. Suomessa on ollut kansainvälisesti mitattuna kova maanpuolustustahto, joka on säilynyt viime vuosinakin korkea. Maanpuolustustahto ei pysy yllä kuitenkaan itsestään, vaan sen eteen tulee tehdä töitä joka päivä. Meidän puolustusvoimissa tulee vastata siitä, että tarjoamme parhaan mahdollisen sotilaskoulutuksen, mitä meidän resursseillamme on mahdollista. Koulutuksen on tunnuttava merkitykselliseltä, ja sen on annettava uskottava kuva omista kyvyistä ja mahdollisuuksista. Muut tahot valtiostamme vastaavat siitä, että jokainen saadaan pidettyä yhteiskunnassa mukana, ja kaikki kansalaiset voivat tuntea valtiomme omaksi. Sotilaan on tiedettävä, mitä arvoja hän puolustaa. Pienen valtion turvaamiseksi tarvitaan jokaista. Uskottava puolustus vaatii kuitenkin myös rahallista panosta
jotta voidaan taata riittävän laadukas kalusto ja tarvittava henkilöstö. Sotilasliittoihin kuulumattomana maana puolustusjärjestelmämme nojaa yleiseen asevelvollisuuteen sekä riittävän pidäkkeen luomiseen, jolla mahdolliselle hyökkääjälle viestitään tänne hyökkäämisen olevan suuren hinnan takana. Oma uravalintani kumpuaa tahdosta tehdä merkityksellistä työtä. Maanpuolustus ei kuitenkaan tarkoita vain aseisiin tarttumista. Olemme kaikki maanpuolustusvelvollisia, joka voi kriisitilanteessa tarkoittaa myös muita yhteiskunnan kannalta elintärkeitä tehtäviä, kuten esimerkiksi väestön suojelu. Kannustankin teitä pohtimaan sitä, miten voitte hyödyntää omilla kyveillänne yhteisöämme ja yhteistä tulevaisuutta. Koronaviruksesta johtuvasta poikkeuksellisesta tilanteesta huolimatta, aika jota elämme ei kuitenkaan ole toivottu. Olemme selviytyneet paljon pohemmastakin. Kukaan ei pyydä laittamaan omaa henkeään tai terveyttään alttiiksi. Päinvastoin, tästä kriisistä selvitään maltilla sekä omasta ja toisten terveydestä huolehtimalla. Presidentti Paasikiveä lainatakseni, me ammumme jokaisen kiven ja puun takaa ja jatkamme ampumista 50 vuotta. Me emme ole tsekkejä, me emme ole hollantilaisia. Me taistelemme kynsin ja hampain jokaisen kallion takana ja yli jokaisen järven jään. Minä en taistele enää pitkään. Minä olen vanha, mutta toiset jatkavat. Paasikivi kuvasi puheessaan suomalaisten tahtoa puolustaa omaa maata. Jotain tuosta lausahduksesta voidaan tuoda tähänkin päivään nykyhetkeen. Meidän on löydettävä halu taistella virusta vastaan, kunnes se on voitettu. Arvoisat kuulijat, kehotan teitä ylläpitämään maanpuolustustahtoa ja tekemään jatkossa viisaita valintoja, jotta rauhanomainen elämäntyylimme voisi jatkua myös tulevaisuudessa. Haluan toivottaa kaikille jaksamista arkeen ja oikein hyvää Suomen 103. itsenäisyyspäivää. Vapauden viesti. Suomi oli lähes 700 vuotta Ruotsin vallan alla ja yli 100 vuotta Venäjän alamainen. Vuodesta 1917 Suomi on ollut itsenäinen, suomalaisten oma maa. Marraskuussa 1939 Suomi joutui väkivaltaisten hyökkäysten kohteeksi. Yksimielinen kansa ei taipunut. Ensin talvisodassa ja sitten vuosia kestäneessä jatkosodassa maa säilytti itsenäisyytensä. Itsenäisyyden hinta oli kallis. 91 000 kaatunutta, yli 280 000 haavoittunutta, yli 400 000 kotinsa menettänyttä. Maa jälleen rakennettiin, suunnattomat sotakorvaukset maksettiin, siirtoväki asutettiin. Sen jälkeen ovat uudet sukupolvet rakentaneet vauraan maan, hyvinvointivaltion, länsimaisen oikeusvaltion. Sodan koetteleva sukupolvi on saanut työlleen uutterat jatkajat, jotka ovat rauhantoimilla vahvistaneet Suomen itsenäisyyttä, kansainvälistä arvostusta ja kunnioitusta. Silloin kun me nykyiset veteraanit olimme nuoria, meidän tunnuksemme oli veljeä ei jätetä. Tämän viestin myötä me haluamme jättää yhä uusille sukupolville vetoomuksemme, nuoria ei unohdeta. Toivomme ja uskomme, että tämä viesti esiintyy joka vuosi ylimmältä kouluikäluokalta seuraavalle. Niin kuin isänmaamme vapauden vaaliminen kulkenut vahvana verenperintönä väistyvältä sukupolvelta nousevalle. Nuorisossa on itsenäinen maa, vapaan kansan tulevaisuus. Pitäkää huolta maanpuolustustahdon säilymisestä, puolustusvoimista ja omasta fyysisestä kunnostanne. Suomen itsenäisyyspäivänä 2000. Suomen veteraaniliittojen valtuuskunta, Sotainvalidien veljesliitto, Suomen sotaveteraaniliitto, Rintamaveteraaniliitto,
ja Rintamanaisten liitto ja Kaatureiden omaisten liitto. Ylioppilaskokelaat, opettajat, opiskelijat. Vietämme tänään sekä Suomen itsenäisyyspäivää että juhlimme uusia ylioppilaita. Yli 100-vuotias Suomi on kohdannut monia kaaoksen vuosia, mutta kuitenkin paljon enemmän tyyniä rauhan vuosia. Tämä kulunut vuosi 2020 on ollut monella tavalla poikkeuksellinen ja tämän vuoden me varmasti muistamme. Teitä, hyvät abiturientit, olen ajatellut paljon tämän syksyn aikana. Te valmistutte poikkeusoloissa ja poikkeusoloissa aloitatte aikuiselämänne rakentamisen. Kun minä olin teidän ikäisenne, elettiin Suomessa vahvaa punakynäkulttuuria. Koepaperit olivat oikeaa paperia ja opettajan merkinnät paperiarkin marginaalissa olivat voimakkaan punaisia. Punaisia, siis virhemerkintöjä. Kokeen palautuksessa etsin aina punakynämerkinnät, missä taas oli virheitä. Enkö taaskaan osannut tuota? Oppiminen tapahtui virheitä eliminoimalla. Fokus tuntui olevan siinä, mitä et osannut. Jokaisella meistä on sekä heikkouksia että vahvuuksia. Tätähän meille on aina opetettu, että meidän pitää keskittyä nimenomaan heikkouksiemme parantamiseen. Filosofi professori Juha T. Hakala on eri mieltä. Hän kirjoittaa Aikakauslehdessä ja kehottaa meitä keskittymään vahvuuksiin. Ei pitäisi takertua heikkouksiin. Unohda se, mitä et osaa, ja keskity siihen, mitä osaat, on hänen sanomansa lyhyesti. Hän kehottaa meitä rakentamaan tekemisiämme vahvuuksien kautta. Niitä ei tarvitse olla monta. Muutaman harvan taidon varaan voi rakentaa paljon, jopa kaiken. Sillä kukaan ei ole kaikessa hyvä, eikä itse asiassa tarvitsekaan. Voit olla varma, että ympäriltäsi löytyy kyllä ihmisiä, jotka hallitsevat ne asiat, joissa sinä olet heikompi. Minäkin olen monia kertoja kannustanut ihmisiä kehittämään heikkouksia, pyrkimään siis kohti epämukavuusaluetta. Myös työpaikkahaastatteluissa usein kysytään, mitä osa-alueita haluaisit itsessäsi vahvistaa. Niitä siis punakynän paikkoja. Vaikka ehkä pitäisi kuitenkin kysyä, miten tulet entistä paremmaksi niissä asioissa, jotka jo osaat. Miksi emme pysyttelisi mukavuusalueillamme? Sillä sinne meneminen ja siellä pysyminen vasta onkin vaikeaa. Moni ei nimittäin edes tiedä, missä oma mukavuusalue on. Jos keskityt tutkimaan heikkouksiasi, opit vain sen, missä kaikessa olet huono tai heikko. Epämukavuusalueella keskityt tekemään asioita, jotka eivät sinulta suju. Kun hommat eivät suju, alat soimata itseäsi ja pidät itseäsi epäonnistujana. Kun puolestaan keskityt vahvuuksiisi, saat viettää aikaasi asioissa, joista nautit ja joihin sinulla on lahjoja. Nautinto syntyy osaamisen tunteesta. Ilo ja nautiskelu tekevät toiminnasta hyödyllisempää. Teet juuri sitä, missä olet tehokkain. Te, abiturientit, olette opiskelleet itseänne kiinnostavien asioiden lisäksi asioita, jotka ovat ehkä tuntuneet pakkopullalta. Koska oppimisessa on aina myös asioita, jotka vain on tehtävä, jotta voi keskittyä omiin vahvuuksiin. Omiin vahvuuksiin keskittyminen ei toki tarkoita kaiken muun unohtamista. Katsokaapa vaikka lukiomme opettajia. Jokainen heistä on hakeutunut opettamaan asioita, jotka ovat olleet itselle kiinnostavia. Ei kukaan aineenopettaja voi loistaa kaikissa kouluaineissa,
mutta jokainen tietää jotakin muista aineista. Ja siksi omalla tontillaan matematiikan, englannin tai liikunnan opettaja on loistava. Hyvät abiturientit, tästä eteenpäin teillä on mahdollisuus hakeutua opiskelemaan itseä kiinnostavia asioita. Teillä on mahdollisuus etsiytyä tekemään töitä, joissa voitte loistaa. Tehkää siis sitä, missä olette hyviä. Ja hyvät ylioppilaskokelaat, tänään on teidän vuoronne liittyä koulunsa päättäneiden lyseolaispolvien ketjuun. Te ylioppilaskokelaat olette suoriutuneet menestyksellisesti yli vuosikymmeniä kestäneistä yleissivistävistä opinnoista, ensin peruskoulussa ja sitten lukiossa. Olette läpäisseet lisäksi valtakunnallisen lukion päättötutkinnon. Tänään teille annetaan Espoon yhteislyseon päättötodistus sekä ylioppilastutkintolautakunnan tutkintotodistus. Näistä yhdessä muodostuu ylioppilastutkinto, joka avaa teille tien jatko-opintoihin kaikilla tasoilla mukaan lukien yliopistot ja korkeakoulut. Ylioppilastutkinnon ovat tänä syksynä suorittaneet seuraavat lukiomme opiskelijat. Aada Asujamaa, Miika Karstens, Saara Dahina, Veeti Grönholm, Leila Hussein, Lydia Isoheiniemi, Ella Karlsson, Antti Kettunen, Emmi Keurulainen, Jaro Kuronen, Samuel Lehtonen, Amanda Lydman, Santeri Miettinen, Olli Niemelä, Marlo Raninen, Joonas Ronimus, Parissa Sadat, Jessica Turunen ja Sara Widing. Heistä opettajakunnan myöntämät ylioppilastutkintostipendit ovat saaneet erinomaisista suorituksista äidinkielessä Lyydi Isoheiniemi, Antti Kettunen matematiikassa, suomen kielessä, englannissa ja historiassa, sekä hän saa myös parhaan ylioppilastodistuksen stipendin. Jaro Kuronen menestyi erinomaisesti matematiikan kokeessa, Joonas Ronimus ja Jessica Turunen kiitettävästi englannin ylioppilaskokeessa. Ja hyvät ylioppilaskokelaat, koska olette suorittaneet hyväksytysti lukion oppimäärään kuuluvat opinnot ja läpäisseet niihin perustuvat ylioppilastutkinnon kokeet, olette suorittaneet koko tutkinnon. Merkiksi siitä saatte oikeuden kantaa ylioppilaslakkia. Ylioppilastutkintolautakunnan antamalla valtuutuksella julistan teidät kaikki ylioppilaiksi. Aina silloin, kun on tärkeää, se ettei kukaan häiritse tai pääse käskemään. Me antaisimme toisillemme hiljaisuuteen syyn, niin sinä annat aikaa siis ja minä sitä myyn. Olet todella kaunis, elät vain yhden kerran. Olet todella viisas, elät vain hetken verran. Todella kaunis, elät vain yhden kerran. Olet todella viisas, elät vain hetken verran.
tekemään, jos sinä pystyt niin kuin minä pystyn näkemään.